Jaha. Piraattileffan palautus. R-kioskille. Sony DVD R. Ja katsotaan, mikä on homman nimi. Kyllä se toimi. Aivan. Olen pois. Täällä ei saa kuvata. Tossa on nyt toi leffa. Mitä nyt oot mieltä? Katsoinko sä? Katoin. Joo. Toimi. Joo, no sitten. Mä ajattelin, onko alkuperäinen hajonnut, että joku tehnyt tommoista ihan homman. Ei, se toi toinen kappale ihan samalla. Ai jaa. Joo, se kuuluu olla se. Joo. Ei paljon muuta. Hyvä. Näkemiin. Toinenkin samanlainen, no ei se mitään. Käyhän se noinkin. Vittu, että on väsynyt, että se jää auton alle, saatana. Vittu, tuokin tulee saatana relu perkele. Viime verran tuli 4 tuntia nukkua, ei okei. Ei kato, ei osaa mennä nukkua, kun maanantaina oli talviloma, jumalauta. Tahtoo yöt aina vähän venyvä. Ei mitään. Ja hymyili, pistä kamera pois. Ois vittu, ei vittu. Jää sanoa ensi kerralla. Ei jaksanut nyt vittu yhtään lähteä lässyttämään, niin pistää omat kamerat sieltä kiinni. Tämä revitään ne irti seinistä. Niin, että vittu silmä pullistuu päästä.